että vaikka me itse emme tarvitse järkeen perustuvia todistuksia Jumalasta, meidän on hyvä esittää niitä, että ihmiset pelastuisivat. Se puhe päättyi kysymykseen, mitkä on Jumalan mielen mukaisia järjellisiä todistuksia, mitä meidän on hyvä esittää. Ja siitä jatkamme, mutta kuitenkin mutkan kautta. Rukoillaan sitten myös. Herra, avaa meille sinun sanasi. Anna meille nähdä, minkälainen aarre se on. Anna meidän huomata se, että sinä puhut siinä, ja sinä vaan puhut joillekin, vaan sinä puhut meille. Anna meidän elää, Herra, sinun sovitustyössäsi, siitä sinun kohtaamisessasi. Anna meidän siitä ammentaa voimaa. Herra, siunaa meidän. Käsittelemme Jeesuksen nimessä. Aamen. Yksi väite, joka maailmassa usein esitetään, on, että jotenkin luonnontieteet tekisivät Jumalan tarpeettomaksi. Oma henkilökohtaisen todistuksensa siitä, kuinka valheellinen tämä väite on, antaa monet luonnontieteilijät. Yksi heistä on herra nimeltä Blaise Pascal, joka eli 1600-luvulla. Hän oli kuuluisa matemaatikko, erokas sellainen. Puhun hänestä siksi, koska hän löysi jotain, joka on meidän aiheen kannalta tärkeää. Ja toisaalta siksi, että hänen esimerkkinsä on inspiroiva. Se todella on sitä. Hän todella antaa esimerkin, mitä mieltä hän on järjen paloamisesta. Blaise Pascal osoitti matemaattista lahjakkuutta jo hyvin nuorena, siis lapsena suorastaan. Hän todisti matemaattisia teoreemoja. Hän todistaa fysiikassa niin sanotun hydrostaattisen paradoksin. Minä olen matematiikan ja fysiikan opettaja. Hän rakensi mekaanisen laskukoneen silloin 1600-luvulla. Se oli ensimmäinen laatua. Hän panee alulle kokonaisen suuren alueen matematiikassa nimeltä todennäköisyyslaskenta. Kunnes eräänä iltana sen päivämäärä tunnetaan erittäin hyvin. 23.11.1654 hän elää jonkun aivan käsittämättömän mullistavan kokemuksen, joka muuttaa koko hänen loppuelämänsä. Siitä elämästä tulee aivan erilainen. Ei tiedetä, että hän olisi koskaan kenellekään puhunut siitä, että mitä hän koki silloin. Mutta hän jätti matematiikan, hän muutti maaseudulle ja omisti koko elämänsä Jumalan palvelemiseen. Pascal on ehkä näistä kuuluista matemaatikoista ehkä kaikkein herjatuin ja parjatuin juuri tämän takia. Hän osoitti sen, mitä mieltä hän on järjen palomisesta. Hän oli loistava matemaatikko, hän oli nero ja hän jätti sen kaiken menemään ja omistautui Jumalan palvelemiseen. Hän kirjoitti niin sanottuja maaseutukirjeitä, joilla hän puolusti erästä katolista herätysliikettä. Herätysliikettä, joka korosti Raamattua, siis katolisuuden sisällä. On ollut semmoinen herätysliike, jansenismi. Hän puolusti heitä hyvin voimallisesti. Hän samalla laati
aivan massiivista apologeettista teosta, mutta valitettavasti se jäi kesken. Hän kantoi huolta köyhistä. Hän perusti Pariisiin ensimmäisen sellaisen liikenneyhtiön, joka kuljetti ihmisiä paikasta toiseen. Eräänä yönä Pascal ei saanut unta hammassärryltä. Hän yritti ajatella vain jotakin muuta. Yritti vaan siirtää ajatukset pois siitä hammassärrystä. Ja siihen aikaan oli tapetilla matematiikassa niin sanottu sykloidi, joka on sellainen kuvio. Ja siihen liittyviä ongelmia hän mietti. Ihan vaan saadakseen, ajatellakseen jotain muuta kuin sitä hammassärkyä. Yhtäkkiä hammassärky hävisi. Pascal tekee sen johtopäätöksen, että Jumala ilmeisesti ei pane pahakseen, jos hän sitä ajattelee matematiikkaa. Koska hän matemaattista ongelmaa ajatellessaan, niin häneltä kipu hävisi niin kuin ihan niin kuin siihen seinään. Hän jatkaa sen sykloidin pohtimista ja pian hän ratkaisee sen aivan nerokkaalla tavalla ja sitä oivallusta pidetään hänen kaikkein suurimpina oivalluksina matematiikan parissa. Mutta hän luultavasti ei koskaan olisi lähtenyt pohtimaan sitä asiaa, ellei hän olisi kokenut, että hän oli Jumalalta lupa tehdä niin. Tämä on kaunis esimerkki siitä, mitä hän ajattelee tähän järkeen liittyvästä palvonnasta. Se ei merkitse hänelle yhtään mitään. Pascal sairasti pitkään jotakin tautia, emme tiedä mikä se oli, ehkä polio. Hän kuoli ainoastaan 39-vuotiaana. Kun hänen jäämistyään tutkittiin, no sieltä löytyi se valtava määrä paperia. Hän tutki ja pohti, laati aivan todella massiivista apologeettista teosta, jolla hän pyrki vakuuttamaan Jumalasta. Sitten löytyi jotain muutakin. Se löytyi hänen paidastaan. Hänen paitansa sisään sydämen kohdalle, sen paidan sisään oli ommeltu jotakin. Ompelet ratkottiin, otettiin sieltä se pois. Se oli paperipala. Ja siinä oli kirjoitettu jotakin. Paperin yläosassa oli päiväys. Se oli täsmälleen se päivä, jolla hänellä oli se suuri hengellinen kokemus. Siinä oli kellon ajat siinä. 12:30 yöllä. Hän oli kirjannut ylös sen, mitä hän koki silloin merkittävän yönä, joka muutti koko hänen elämänsä, jonka takia hän antautui Jumalan palvelukseen. Ja sen aiheen kannalta, meidän tämänhetkisen aiheen kannalta, se mitä hän kirjoitti on merkittävää. Pitäisikö tämä toimia? Joo, nyt tuli. Sen kirjoituksen alkuosaa käsittelemme. Tulta. Abrahamin Jumala. Iisakin Jumala. Jaakobin Jumala. Ei filosofien ja tiedemiesten. Varmuus. Varmuutta, liikutusta, iloa, rauhaa, Jeesuksen Kristuksen Jumala. Henkeensä avaava kokemus. Näitä sanoja on monet yrittänyt ymmärtää, monet on ymmärtänyt sen aivan väärin.
Mä luulen, että kukaan muu ei voi käsittää näitä sanoja kuin se, joka on kokenut jotakin vastaavaa. Mitä tämä tarkoittaa? Mitä hän löysi? Jumala ei ole filosofien ja tiedemiesten Jumala. Hän ei ole se Jumala, joka sanattomana ja pelottavana tuijottaa avaruuksista. Se on kuolleen uskonnollisuuden Jumala. Se on järjen Jumala. Se on se Jumala, jonka ihmisjärki voi käsittää. Jumala on sen sijaan elävä Jumala, joka puhuu ja joka toimii. Jumala on Abrahamin, Iisakin ja Jaakobin Jumala. Siis ilmoitettu Jumala. Hän, joka on ilmoittanut itsensä heille. Jumala on Jeesuksen, Kristuksen Jumala, joka puhuu meille pojassaan. Jumalan ilmoituksessa, Raamatussa, ainoastaan siinä minä saan kaivatun rauhan, varmuuden ja ilon, en filosofisissa pähkäilyissä. Lyhyesti tiivistettynä se, sitä nämä tarkoittaa. Pascalin valmistelemassa kirjassa hallitseva ajatus oli, ja se oli hänen ajattelussaan hallitseva ajatus, että me opimme tuntemaan Jumalan ainoastaan Jeesuksen kautta ja Raamatun kautta. Ja myöskin se, että Raamatun toteutuneet profeetiat todistaa Jumalasta. Metafyysiset todistukset on lopulta hyödyttömiä. Seuraavaksi käsittelemme hyvin ihmeellistä asiaa. Jesajan kirjan lukuja 43-45. Joskus kun teillä on seuraavan kerran aikaa kunnolla, niin kannattaa ajatuksella lukea ne. Se on aivan järisyttävää tekstiä. Ongelma yleensä on se, että kun profeettakirjoja lukee, niin ei seuraa sitä kokonaisajatusta, mihin koko ajan pyritään. Otan joitakin poimintoja tästä lukujaksosta meidän käsittelemämme aiheen kannalta. Ne ovat ihan hirvittävän tärkeitä. En ole minä puhunut salassa, en pimeässä maan paikassa, en ole sanonut Jaakobin jälkeläisille, etsikää minua tyhjyydestä. Minä Herra puhun vanhurskautta, ilmoitan mikä oikein on. Jumala ei ole käskynyt meitä etsimään itseään tyhjyydestä, vaan omasta ilmoituksestaan, joka on Raamattu. Nimenomaan siksi Raamattu on meille annettukin, koska me omalla ymmärryksellämme emme voi tavoittaa häntä. Tämä lainattu kohta on asiayhteydestä, jossa Jumala puhuttelee profeetta Jesajan kautta pakkosiirtolaisuudessa elävää Israelia. Hän kehottaa heitä vihdoin kääntymään puoleensa. Tämä asiayhteys, jossa nämä esiintyy, nämä sanat, on tyrmistyttävä. Luvut 43-45. Se on todella tyrmistyttävä. Nimittäin Jumala puhuttelee tässä pakkosiirtolaisuudessa elävää Israelia tekstissä, joka on kirjoitettu 150 vuotta aiemmin. Ja paljon aiemmin kuin Israel edes joutui pakkosiirtolaisuuteen. Luvussa 43-45 Jumala ei pelkästään profetoi, että kansa olisi joutunut pakkosiirtolaisuuteen, vaan myös sen, että se tulisi pääsemään sieltä pakkosiirtolaisuudesta. Ja
Sen tulisi tekemään Kyros-niminen kuningas. Jesajan kirjassa, Jesajan profetiassa, Herra ilmoittaa nimeltä sen kuninkaan, joka tulee vapauttamaan Israelin 150 vuotta itse tapahtumaan aiemmin. Jopa se kuvaillaan, että miten hän tulisi sen tekemään. Herra vetoaa kansansa kauan sitten kirjoitetussa tekstissä, ikään kuin hän puhuisi nyt sitä asiaa. Tämä on siitä lukujakso. Kokoontukaa ja tulkaa, lähestykää kaikki te henkiin jääneet kansakunnista. Eivät ne mitään ymmärrä, jotka kantavat puukuviaan ja rukoilevat Jumalaa, joka ei voi auttaa. Ilmoittakaa ja esiin tuokaa, neuvotelkoot keskenään. Kuka on tämän julistanut hamasta muinaisuudesta aikoja sitten ilmoittanut? Enkö minä, Herra? Paitsi minua ei ole yhtään Jumalaa, ei ole vanhurskasta ja auttavaa Jumalaa muuta kuin minä. Kääntykää minun tyköni ja antakaa pelastaa itsenne te maan ääret kaikki, sillä minä olen Jumala eikä toista ole. Muinaisuudesta asti, niin kuin tästä tekstissä sanoo, muinaisuudesta asti Jumala on ennakolta sanonut, mitä tulee tapahtumaan. Kansa joutuu pakkosiirtolaisuuteen, mutta Kyros-niminen kuningas niin, sillä ja sillä tavalla tulee vapauttamaan kansa. On ikään kuin katselisi televisiota ja yhtäkkiä henkilö siellä television ruudussa kohdistakin katsoen sinuun ja alkaa puhua sinuun. Moi, sanoo. Sulla on uusi paita tänään. Älä läikytä kahvia. No niin, nyt se tuli joka sohvallekin. Järisyttävä kokemus. Tapahtuu. Mutta huomaatteko, tässä tekstissä se sama tapahtui uudestaan. Jakeessa 22. Siis kesken kaiken, Jumala puhuttelee Israelin kansaa ja kesken kaiken, hän puhutteleekin niitä, jotka elävät maan äärissä. Kääntykää minun tyköni ja antakaa pelastaa itsenne te maan ääret kaikki, sillä minä olen Jumala eikä toista ole. Tässä puhuu hän, joka tietää sen, että tätä tullaan lukemaan maan äärissä asti. Hän kohdistaa puheensa meille. Tapahtuu sama ilmiö tässäkin. Televisioruudussa oleva henkilö kohdistakin kasvonsa sinuun ja sanoo, antakaa minun pelastaa. Anna minun pelastaa sinut. Se on se syy, minkä takia hän tämmöisen todistuksen esitti, että hän voisi pelastaa sinut. Ja Jumalan sanaa pitäisi aina lukea niin, että se on puhetta minulle. Luetaan vielä tuosta samasta lukujaksosta. Tämä on kohdistunut Israelille. Älkää vavisko ja peljätkö. Enkö minä aikoja sitten antanut sinun kuulla ja sinulle ilmoittanut? Ja te olette minun todistajani. Onko muuta Jumalaa kuin minä? Ei ole muuta pelastuskalliota. Minä en ketään tunne. Tämän vetoomuksen kärki on siinä, että ne israelilaiset hyvin tietävät, että se teksti on vanha ja että se ei tullut ilmaantunut salassa. Jos tämä teksti olisi ilmaantunut yhtäkkiä kansan keskelle, niin nämä sanat ei merkitsisi yhtään mitään kenellekään. Ja tältä vetoomukselta häviäisi kärki kokonaan. Tässä vedotaan siihen, että te tiedätte sen. Te tiedätte aivan hyvin. Te olette minun todistajani. Te voitte todistaa sen, että tämä teksti on vanha ja se ei ole ilmaantunut salassa. Te olette minun todistajani. Te kannatte todistusta siitä.
Tämä Jesajan kirjan esimerkki antaa meille mallin siitä, millä tavalla Jumalasta on hyvä esittää järkeen perustuvia todistuksia tälle maailmalle. Me voimme esittää Raamatun toteutuneita ennustuksia. Mitä Raamatun profetioita me voisimme esittää? 1 Moos 22. Jumala lupaa Abrahamille jälkeläisen, jossa Jumala siunaa koko maailman. 5 Moos 18. Jumala lähettää profeetan, joka on välimies pyhän Jumalan ja ihmisten välillä. 1 Moos 49. Luvattu Messias syntyy Juudan sukukunnasta. Miika 5. Messias syntyy Betlehemissä. Jesaja 7. Neitsyt tulee raskaaksi ja synnyttää pojan. Ja sen pojan nimi merkitsee sitä, että nyt Jumala on tullut meidän keskelle. Jesaja 8-9. Galilea tulee kohtaamaan elämän ja valon, sillä sinne saapuu Messias. Hänen nimensä on väkevä. Jesaja 42. Messias tulee olemaan lempeä. Hän auttaa sorrettuja. Hän avaa sokeiden silmät. Hän tulee olemaan kansojen valo. Sakaria 11. Herra myydään 30 hopearahasta. Ne heitetään savenvalajalle Herran huoneeseen. Jesaja 53. Messias tuomitaan väärin perustein kuolemaan. Hän ei avaa suutaan, vaan alistuu kuolemaansa. Hänet pahoinpidellään muodottomaksi. Mutta hän kantaa maailman synnin, jotta meillä olisi rauha. Hän rukoilee pahantekijöidensä puolesta. Hän kuolee. Mutta hän tulee kuoltuaan Jumalan luo. Se, joka tuntee tämän miehen, saa syntinsä anteeksi ja hänet vanhurskautetaan. Siis tämä lukee siellä tekstissä aivan selvästi. Messiasta puhutaan kuninkaille ja he sulkevat suunsa. Psalmi 22 kuvaa miestä, jota viholliset ympäröivät. Hän on kaikkein pilkkaama, hänen luunsa ovat irti toisistaan. Hänen elinvoimansa valuu maahan, hän kokee suurta janoa. Hänen vaatteensa jaetaan ja hänen puvustaan heitetään arpaa. Hän kuolee, mutta sitten hän taas elää ja onkin omiensa keskellä. Ja siellä viimeisissä jakeissa, siinä psalmissa opetetaan, että mitä tämä tapahtuma merkitsee. Siellä lukee aivan selvästi, että se merkitsee nöyrille ravituksi tulemista ja iankaikkista elämää. Se merkitsee sitä, että kaikki kansat kääntyvät Jumalan puoleen. Siis se, että tämä mies kärsi ja nousi ylös kuolleista. Ja tästä ihmeestä puhutaan polvesta polveen. Sakari 3. Sakari näkee ylipappi Joosuan, jolla on saastaiset vaatteet. Ylipappi Joosuan saastaiset vaatteet otetaan pois, tilalle laitetaan puhtaat. Sakarille sanotaan, että tämä on ennusmerkki Messiaasta. Nimittäin yhtenä päivänä Jumala tulisi ottamaan pois kaikki maan pahat teot. Joosua, sen ylipapin nimi, se on kreikaksi Jeesus, ja siitä tulee Suomeen nimi Jeesus. Joosua ja Jeesus on sama nimi. Sakari 6. Messias rakentaa Herralle temppeli. Daniel 2. Rooman valtakunnan aikana Jumala perustaa iankaikkisen valtakunnan. Se murskaa kaikki muut valtakunnat, mutta ilman ihmiskäden voimaa. Sakaria 12. Kuvaa lopun ajan tilannetta, jossa koko maailma hyökkää Israelia vastaan. Tässä puristuksessa he kääntyvät Jumalan puoleen. Herra sanoo, he katsovat minuun, jonka he ovat lävistäneet. Masoreettinen teksti, hebrean kielen alkuteksti, todella siellä sanotaan, he katsovat minuun, Eli, minuun. Kaiken voi aina selittää sattumalla, mutta jos sattumat osuu usein yksin, se ei ole enää järkevää. Jumalan sana ei puhuttele ainoastaan ennustuskyvyllään, vaan siinä on sellaisena mukana ihmeellinen voima, joka vakuuttaa ihmisen. Ja tästä esitän teille erilaisia todistuksia, ikään kuin todistuspuheenvuoroja, vanhoja tai yhden vähän tuoreemman. Ja kun Jeesus lopetti nämä puheet,
olivat kansanjoukot hämmästyksissään hänen opetuksestansa. Sillä hän opetti heitä niin kuin se, jolla valta on, eikä niin kuin heidän kirjanoppineensa. Nasaretilaiset kysyivät, mistä hänellä on tämä viisaus ja nämä voimalliset teot? Kapernaumilaisista kerrotaan, ja he olivat hämmästyksissä hänen opetuksestaan, sillä hänen puheessaan oli voima. Ylipapit ja fariseukset lähettivät palvelijoitaan ottamaan kiinni Jeesusta. Ja palvelijat menivät sinne, kuulivat mitä Jeesus sanoi, tulivat takaisin. Fariseukset ja ylipapit kysyivät, että miksi te ette tuoneet sitä miestä tänne. Palvelijat vastasivat, ei ole koskaan ihminen puhunut niin kuin se mies puhuu. Tällaisia todistuspuheenvuoroja juutalaisilta. Seuraavaksi otan vähän tuoreemman todistuspuheenvuoron. Kyse on fyysikko Albert Einsteinin haastattelusta, joka julkaistiin lehdessä nimeltä The Saturday Evening Post 26.10.1929 käännöksetty minuun. Kuinka paljon te olette saanut vaikutteita kristinuskosta? Lapsena sain opetusta sekä Raamatusta että Talmudista. Olen juutalainen, mutta olen lumoutunut nasaretilaisen loistavasta hahmosta. Haastattelija jatkaa. Oletteko lukenut Emil Ludwigin kirjan Jeesuksesta? Oletteko kuulleet tällaisesta kirjailijasta? En minäkään. Minun piti ihan kaivaa esille, mitä hän on kirjoittanut. Hän kirjoitti Jeesuksesta kirjan, jossa hän pyrki selittämään pois kaikki ihmeet. Naturalisoimainen aina täysin. Emil Ludwigin Jeesus, Einstein vastasi, on pinnallinen. Jeesus on liian kolossaalinen fraasien viljelijöiden, vaikka kuinka taitaville kynille. Ei kukaan voi heittää kristinuskoa menemään vitsin letkauttaen. Tämä keskustelu saa varsin erikoisen käänteen. Tässä Jeesuksesta lumoutunut juutalainen joutuukin puolustautumaan. Te hyväksytte Jeesuksen historiallisen olemassaolon. Varauksettomasti ei voi lukea evankeliumia tuntematta Jeesuksen todellista läsnäoloa. Hänen persoonallisuutensa sykkii jokaisessa sanassa. Ei myytti ole täynnä sellaista elämää. Esimerkiksi, kuinka erilainen onkaan se vaikutelma, jonka saamme antiikin legendaaristen sankareen, kuten Theseuksen kuvauksesta. Theseukselta ja muilta hänen kaltaisiltaan sankareilta puuttuu Jeesuksen autenttinen elinvoima. Tuo on paljon puhuva lause. Ei kukaan voi lukea evankeliumia tuntematta Jeesuksen todellista läsnäoloa. Joka lukee evankeliumia, tuntee sen, että Jeesus on totta, koska Jeesuksen sanat ovat niin täynnä elämää. Minä en tätä sano, hän sanoi sen, niin minä sanon, että aamen. Ludwig Levison yhdessä hänen tuoreimmissa kirjoissaan väittää, että monet Jeesuksen sanonnoista ovat muiden profeettojen sanontojen selvennyksiä. Näin on, monet on niistä sitä, koska ne nousivat samasta lähteestä. Ei kukaan, Einstein vastasi, voi kiistää sitä tosiasiaa, että Jeesus oli olemassa, eikä että hänen sanontansa ovat kauniita. Vaikka jokin niistä olisikin sanottu aiemmin, ei kukaan ole ilmaissut niitä niin jumalallisesti kuin hän. Tässä puhun mies, joka on kokenut jotain samanlaista kuin ne palvelijat, jotka lähdettiin hakemaan Jeesusta. Ei kukaan koskaan puhunut tällaista. Jeesuksen sanassa on sellaisena voima,
joka vaikuttaa. Siksi kaikkia epäilyitä on kehotettava lukemaan Jumalan sanaa ja tulemaan sanan kuulijaksi. Tee sinä itse samalla tavalla. Lue Jumalan sanaa omaksi ravinnokseksi. Meidän ei tarvitse todistaa niin kuin järjellä kaikkia kaikille epäilijöille. Me voimme tehdä samaa, minkä teki Filippus. Muistatteko Johanneksen evankeliumin ensimmäinen luku? Hän sanoi Natanaelille, että he ovat löytäneet luvatun Messiaan, Jeesus Nasaretilaisen. Natanael kysyi kyynisesti, voiko Nasaretista löytyä, voiko Nasaretista tulla mitään hyvää. Mitä vastasi Filippus? Tule ja katso. En lähtenyt todistelemaan sitä. Tule ja katso, ota itse selvää. Kuuntele hänen puheitaan. Niin me voimme vastata tälle maailmalle. Tule ja katso. Tässä puheessa olen käsitellyt kysymystä, kuinka vastata niille, jotka tahtovat kuulla järkiperusteluita Jumalasta. Minä olen neuvonut käyttämään Raamattua. Olen myös sanonut, että järki on tärkeä Jumalan lahja, mutta nimenomaan työkaluna ja palvelijana, kun Kari sanoi oikein, kirjoituskoneena, ei niinkään sinä, joka meitä hallitsee ja johtaa. Tässä kaikessa meidän järjen käytössämme me emme saa unohtaa omaa identiteettiämme. Se, että Jumalan henki on antanut meille meidän sisään todistuksen, joka on ujempi kuin mitään, mitä voidaan ymmärtää. Aivan liian moni hylkää tämän ja tekee omasta järjestään itselleen uskonnon, vaikka kaikki on jo valmista. Ihmisjärki ei kelpaa elämän kiinni kohdaksi sen takia, koska se on liian heikko. Jos me uskomme vain sen, mitä me ymmärrämme, me uskomme liian vähän, koska me ymmärrämme liian vähän. Voit ottaa itseäsi sinne, se ei ollutkaan tässä Juudan kirje, jakeet 20-22. Mutta te rakkaani, rakentakaa itseänne pyhimmän uskonne perustukselle. Rukoilkaa pyhässä hengessä ja pysyttekää niin itsenne Jumalan rakkaudessa. Odottaessanne meidän Herramme Jeesuksen Kristuksen laupeutta iankaikkiseksi elämäksi. Ja armahtakaa toisia, niitä jotka epäilevät, pelastakaa heidät tulesta temmaten. Jännä havaita, että tässä oikeastaan on tiivistettynä koko minun puheen sisältö. Me pysymme Jumalan rakkaudessa, kun me rakennamme itseämme meidän pyhimmän uskomme perustuksella. Mikä on meidän pyhin usko? Ei ole järkipäätelmät, ei Jumalan todistukset, vaan meidän pyhin usko on Kristuksen kohtaamisessa. Mene sinne sisimpäsi, aivan sisimpäsi, salaisimpaan paikkaan. Siellä, missä sinä kohtaat Jeesuksen. Siellä, missä hän sanoo sinulle, sinä. Siellä, missä sinä sanot hänelle, sinä. Kun Jeesus tuli pesemään Pietarin jalkoja, tämä sanoi, et ikinä sinä saa pestä minun jalkojani. Jeesus vastasi, ellei minä pese sinua, ei sinulla ole osuutta kanssani. Jeesuksen täytyy saada pestä sinun jalkasi. Syntisi.
anna hänen pestä verellään sinun omat lupasi. Sitä varten hän on tullut. Hän on tullut pesemään sinun jalkasi. Anna Jeesukseen palvella sinua. Sitä varten hän on tullut. Jeesus kaipaa sinua enemmän kuin sinä kaipaat häntä. Hän on kutsunut sinua enemmän kuin sinä koskaan koko elämänsä aikana kutsunut häntä. Ota vastaan Jumalan sana Jesajan kirjasta 6:53. Rangaistus oli hänen päällensä, että meillä rauha olisi. Sinun saa olla rauha. Jeesuksen tähti rangaistus oli hänen päällänsä juuri sitä varten, että sinulla olisi rauha nyt. Jeesus on ottanut sinun syntisi. Hän kärsi kaiken. Sinä saat olla vapaa. Tässä vapahteen kohtaamisessa hän siunaa sinua ja vahvistaa sinun uskosi. Ja tämä on varmasti totta. Amen.